Ville Aaltonen, maajoukkueen kippari, Lappeenrannassa peli ohi 6-3 taululla. Tyydyttikö? Kyllä tyydyttiin. Me pelattiin aika ehjä 90 minuuttia kuitenkin tänään. Siinä tokaa puoliajalla se aukesi pikkasen se pakka liikaa. Ja peli sisällä niin pystyttiin kuitenkin muuttamaan karvasysteemiä pikkasen, että saatiin sitten taas ohja käsimme. Ja ei se niin kauhean jännäksi mennyt. Me pelattiin hyvin ja tehtiin kuitenkin varmaan Kazakstanin suht huonoksi. Tietenkin niilläkin 3 peliä tähän viikonloppuun, niin varmasti alkava kans paino jonkin verran. Mutta heillä oli vähän pienempi ryhmä mukana. Sä huilasit eilen Imatran ottelun. Oliko teillä tähän peliin jotain tiettyä teemaa tai jotain tiettyä ajatusta, miten lähdetään peliä tekemään? No meillä on se meidän oma peli teema ollut nyt niin kuin toista vuotta, että pyritään siihen, että pystytään pallollisenakin pelaamaan. Ja tänään pidettiin aika hyvin palloa ja saadaan kuitenkin se, kun pallo pidetään palloa pitkään, niin saadaan kuitenkin niistä irtikin jotain, ettei se sitten tukehdu se peli. Että flippeillä luodaan tilanteita ja ehkä kulmia olisi pitänyt pyrkiä ottaa vähän enemmän siinä vaiheessa, kun Kazakstan alkoi painaa vähän kovempaa. Mutta aika ehjä suoritus kuitenkin. Mites Ville, jos vielä sun oman kauteen mennään, niin miltä näyttää pelit Elitserienissä? No meillä on ihan hyvin lähtenyt käyntiin. Me ollaan tosi jouluaikaa, niin on alettu löytää paremmin ja paremmin peliä ja vaihdettu vähän paikkoja kentällä. Ja nyt ollaan muistaakseni 4. siinä sarjassa, mutta siinä on pari pisteisissä aika monta joukkuetta. Kyllä me nyt tavoitteena on, että aika pitkään pelataan keväällä. Ja luulen, että jos kaikki on terveen ja saadaan hyvä henki päälle, niin luulen, että voidaan mennä pitkälle. Mites huhut kertoo, että sä käyt myös kursseja? Joo, mä Ruotsin korkeinta valmennustutkintoa suoritan. Siinä on nyt toinen vuosi meneillään. Keväällä pitäisi siitä saada paperit sitten kotiin, että se tulee jatkossa olemaan Elitserien, se Ruotsissa niin vaatimus, että on käyty. No entä oma pelaaminen vielä? No kirjoitin just tuossa alkuviikossa 2 lisävuotta Bollnäsin kanssa, että katsotaan nyt, lusitaanko se kakku loppuun vai tullaanko aikaisempaa Suomeen päin. Suomeen päin ollaan mahdollisesti aina pitkä oltu tulossa, mutta vuodet vierii ja lapset kasvaa, niin katsotaan mitä tapahtuu. Vielä mietitään, tästä mennään Habarovskiin, niin siinä on päävalmentajalla nyt miettimissä eri paikoissa ja eri pelipaikkojen suhteen. Miten itse näet, mikä on Suomen iskukyky MM-kilpailussa? Kyllä se nyt näytti ihan okolta taas. Tietenkin Ruotsi ja Venäjä varmasti kovia, Kazakstani tulee varmasti parantaa sen omaa peliä. Mutta kuitenkin miettii, että me vedettiin 3 peliä niitä vastaan eri miehityksellä. Perjantai, sunnuntai oli aika liki sama miehitys ja eilen oli sitten kotimaan liigasta enemmän porukkaa, niin pystyttiin kuitenkin joka peli haastamaan ja hyvin pidettiin niin ohja käsissämme niissä peleissä. Et kyllä se nyt luottavaisin mielisin lähdetään, mutta siinä on tietenkin sitten taas omat juttuunsa noissa. Pelit saattaa loppua aikaisempaa ja niin edespäin, että missä kunnossa porukka on, kun sinne lähdetään. Et luottavaisin mielin, mutta kuten ajoittain tänäänkin taas ja näissä 3 pelissä näkee, niin kyllähän tuo aika kova porukka on tuo Kazakstan ja siellä pari jätkää vielä puuttuu ja saa nyt nähdä, jos ne jostain kivealta muutama pelaaja löytää, että niillä ainakin on vähän miettimistä. Hyvä, kiitos ja lykkä teille. Joo, kiitos paljon.